kaikki! Tänään mä kuvaan tällaisen Q&A-videon, koska mä oikeesti edellispäivänä tajusin, että mun kanavalla ei oikeastaan oo Q&A-videoa. Tai on, mutta se on niinku mun siskon kanssa tehty. Mutta ei oo niinku semmoista omaa Q&A-videoa, joten mä nyt kuvaan sitten tällaisen. Mä pyysin teitä laittaa mulle Instagramissa kysymyksiä. Niitä kysymyksiä tuli 1600, yli 1600, joten no kaikki varmaan ymmärtää, että mä en nyt kerke kaikkiin vastaamaan, mutta joo, mä vastaan mahdollisimman moneen ja semmoisiin usein kysyttyihin kysymyksiin. Ja joo, ei kai tässä mitään muuta kuin että aloitetaan. Kuinka vanha ja pitkä mä olen? Mä oon 15, täytin just tässä kuussa. Ja mä oon joku 160. Siis siitä on ihan sikapaljon aikaa, kun mä oon viimeksi ollut terveydenhoitaja missään mittauksissa, mut siis niinku joku 160 ehkä. Lempivlogaaja. Tää on ihan oikeesti, siis tää on tosi vaikea, koska mä katson tosi paljon YouTube-videoita, mut ehkä eniten mä katson Hermannin, Mario Veronikan ja Papanoraaman videoita. Mut Hermanni on ehkä tällä hetkellä semmonen lemppari. Katsotko jääkiekkoa? En. Mitä mä harrastan? Mä harrastan tanssia ja teatteria ja sit ne niinku tanssilajit, mitä mä harrastan on niinku baletti, jatsi ja nykytanssi ja show. Ne on niinku mun lajit. Seurustelenko mä tällä hetkellä tai olenko mä seurustellut? En seurustele tällä hetkellä ja no siis mä oon seurustellut yhden kerran. Eikä mulla edes tällä hetkellä ole mitään semmoista hirveä tarvetta millekään parisuhteelle. Olen nuori ja villi ja pärjään hyvin yksin. Mitä ajattelin tehdä peruskoulun jälkeen? Mä oon siis 8-luokalla, eli mulla on nyt periaatteessa vuosi aikaa yhteishakuihin. Ja no siis mä en mene lukioon, se on niinku ihan täysin poissuljettu asia. Ja mä oon ajatellut, että mä hakisin tanssia koulutukseen Tampereelle. Se olisi ainakin nyt semmonen unelma, mitä mä niinku tavoittelen kovasti. Lemppari, leffa ja sarja. No siis mä tykkään hirveästi semmosesta elokuvasta kuin Unelmien naapuri. Se on niinku no joo, mä en ala sitä sen enempää selittämään, mutta kannattaa katsoa se. Se on oikeesti tosi hyvä, löytyy ainakin Netflixistä. Ja sit lempparisarjaa, mä oon nyt oikeesti niin tylsä, mut varmaan joku salatut elämät tai uusi päivä. Menisinkö mukaan, jos joku artisti pyytäisi mua musiikkivideoon? Menisin ehdottomasti joko tanssimaan tai näyttelemään, se on ihan sama, mutta menisin ihan ehdottomasti. Voiko tehdä kokeisiin lukuvinkkejä videon? Siis oikeesti mä oon viimeinen ihminen, keneltä kannattaa pyytää mitään kouluun liittyviä vinkkejä. Oikeesti siis mä en lue kokeisiin ja mä saan kokeista ihan sikahuonoja numeroja, joten en voi. Milloin ja miksi mä aloitin vlogaamisen? Viime kesänä. Tää on niin klisee, kaikki vastaa näin niinku ihan oikeesti. Mut siis mä katsoin muiden vlogaajien videoita ja jotenkin tykkäsin ihan hirveästi ja sit mä vaan olin silleen, okei, vois aloittaa. Mut hei, mä oon muuten miettinyt, että aina kaikki sanoo silleen, että katoin muiden videoita. Niin miten sit se, ketä aloitti ekana vlogaamaan? Miten se aloitti? En tiedä. Petaanko aamuisin sängyn? Silloin harvoin kun muistan. Ja yleensä en muista. Niin silleen en oikeastaan. En hirveän usein. Nytkään mä en vedä sitä. Kenen YouTube-ajan kanssa mä haluaisin tehdä videon? Varmaan Mario Veronikan. Se olisi hirveän hauskaa. Joo, mä vastaan, että Mario Veronikan. Minkä perusteella mä seuraan Instassa? No siis en ainakaan pyynnöstä. Mä vihaan sitä, kun ihmiset on silleen, voitko sä seurata mua? En voi oikeesti. En voi, jos kysyt sitä. Mutta no siis, jos joku on julkinen, mä menen kattoo se kuvia. Jos sillä on kivoja kuvia, niin mä alan seuraa, mä seuraan kavereita. No, miten vähän milloinkin. Ja aika aktiivisia Instagramaa seuraan. Onko vlogaaminen muuttanut mun elämää? On oikeastaan. Siis silleen, että ennen ketään tunnistanut mua kaduilla, mutta nyt esimerkiksi, jos mä menen Helsinkiin, niin sieltä saattaa joku tulla silleen, hei, otetaanko yhteiskuva tai saaks mä limpariin. Niin se on jotenkin tosi outoa. Ja sillä tavalla se on muuttanut. Et just tommonen niinku näkyvyys, mutta ei se silleen muuten. Okei, ehkä itsetunto on ainakin kasvanut. Silleen, joo, aika monella hyvällä tavalla. Ei ainakaan mitään negatiivista ole vielä ilmennyt. Olenko mä tyytyväinen itseeni? Vastaus on hyvin yksinkertainen. Kyllä olen. Mä tykkään itsestäni tällaisena kuin mä olen. Ihan niinku ulkoisesti ja sisäisesti. Totta kai on aina sellaisia pieniä juttuja, mitä voi aina itsessään hioa, mutta kyllä mä oon silleen tyytyväinen itseeni. Mikä on mun lempivideo mun omista videoista? Tää on oikeesti aika paha, mut mä sanon, että se on mun 20 000 tilaajan spesiaali. Se mistä mä soitan mun seuraajille. Sitä oli hirveän hauska kuvata. Ja te ootte niin ihania, että eka oli ihanaa jutella. Se oli kiva ja se on mun lemppari.
Jos saisin tietää, että mulla on päivä elinaikaa, niin mitä mä tekisin? Varmaan ihan suoraan sanottuna pistäisin aika ranttaliksi. Viettäisin aikaa mun hyvien ystävien kanssa ja niin, yrittäisin ylittää itseni mahdollisimman monella eri tavalla. Ja no ehkä vähän häröilisinkin jotain. Miten kauan mulla menee aikaa laittautua aamuisin? No siis joskus mulla menee vartti, joskus menee puoli tuntia. Siis mä saatan herätä silleen oikeesti, jos mulla alkaa koulu 8, niin mä saatan herätä 25 vai 8. Ja no kyllä mä yleensä vähän sit myöhästyn. Ehkä 5 minuuttia. Mut siis no semmonen joku puoli tuntia ehkä. Millä mä kuvaan ja editoin mun videot? Mä kuvaan Canon EOS 600D:llä ja sitten Olympus Pen Lite EPL7. Toivottavasti meni oikein. Ja sitten mä editoin ennen mun videot tuolla Sony Vegas Pro 13, olisiko ollut. Mut sit mä ostin MacBookin ja siihen ei saa noita Windows-pohjaisia ohjelmia. Ja nyt mä editoin Final Cut Prolla. Ja se on ollut tosi hyvä. Sitten viimeisimpänä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, on, että olenko mä homo. Mä vähän ihmettelen, että tätä siis kysytään oikeesti ihan sikana. Ja varsinkin niin pojat kysyy tätä. Ja mä joudun nyt tuottaa teille pettymyksen. Mä en oo homo. Te joudutte valitettavasti nyt etsimään treffiseuraa jostain muualta. Tässä oli kaikki kysymykset tällä kertaa. Jos mä en vastannut just sun kysymykseen, niin kysy vaikka tuolla kommenteissa uudelleen, niin mä yritän vastata mahdollisimman monelle. Kiitos kun katsoitte tämän videon ja toivottavasti tykkäsitte. Ja jos tykkäsitte, te tiedätte mitä tehdä. Thumbs up, eikä tässä mitään muuta. Moikka!